Nyt Kuvaksi viivavideo? No niin, täällä on Ilotulitse raketti. Joo, No lähtee. Ja Mikko Synttäri. Sama oli. Jälleen taas. Ilotulitusraketti. Ja minä olen mukana. Ui! Taas! Vittu! Sä mukana. Eikö sä pelaa mukana? Vittu mitä taas? No joo. Kiitos videosta kaikille katsojille. Näytä meille. Mä oon Mikko Vera kamera 05 ja Niksu pelaa. Niksu pelaa tietenkin. Etenkin. Kiitos tästä. Tää on 16 2016. Kiitos vielä. Tehdään osa 2.